Järkeä tekijänoikeuslakiin keskustelutilaisuus. Eduskunnan kansalaisinfossa on päättynyt ja tässä meillä on Ahto Apala ja Apajalahti ja Janne Paalijärvi. Mitkä se on fiilikset tässä nyt keskustelutilaisuuden jälkeen? No, oli kyllä hyviä puheenvuoroja, oli tässä tosi asiantuntijoita täällä kaupan professori ja sun muuta puhumassa, että oli tosi asiantuntijoita puheenvuoroja. No niin. Tässä oli tosi hyviä puheenvuoroja, eli kaiken maailman professoreita sun muita kertomassa tosi asiantuntevasti näkemyksiä tekijänoikeuslaista, mutta sitten tosiaan lopussa meni sitten aika suorastaan tulikiven katkuiseksi, kun yleisökysymyksiin päästiin, että täällä oli paljon eri tekijänoikeusjärjestöjen edustajia, joilla oli hyvin erilaiset näkemykset siitä, ihan niin kuin tällaisista perusfaktoista, että mitä tämä tekijänoikeuslakiin aloitteessa, mitä siinä oikeastaan esitetään, niin ihan niistä perusfaktoista oli niin kuin jo erimielisyyksiä, että kyllä tulee aika mielenkiintoinen käsittely sitten eduskunnassa, mutta tosiaan sitä toivotaan, että nyt sitten oikeasti on monipuolisesti erilaisia asiantuntijoita, eikä pelkästään tekijänoikeusjärjestöjä niin kuin aikaisemmin. Ja mitä piraattipuolue niin kuin vaatii? Tähän aloitteeseen liittyen. No aloitteeseen liittyen. Joo, no siis kannatetaan tätä aloitetta, vaikka se ei suinkaan mene niin pitkälle kuin mitkä meidän puolueen tavoitteet on, että tuo aloite toisin kuin jotkut tekijänoikeusjärjestöt väittää, niin ei ole laillistumassa piratismia, eikä ole se, lähinnä se pointti on se, että se poistaisi tällaiset niin kuin kaikkein räikeimmät ylilyönnit tekijänoikeuslain valvonnan suhteen, että ei tulisi yksityishenkilöille valtavia korvauksia, eikä mentäisi ihmisten läppäreitä kotoa takavarikoimaan ihan liian helpoin perustein. Se on niin kuin se pääpointti, mikä siinä aloitteessa tulisi. Ja siinä on tietysti paljon muutakin tutkimuskäytöstä, parodiasta ja muusta ihan hyödyllisiä. Toivottavasti saa hyvän käsittelyn. Entäs Paalijärvi? Joo, olin kuulevinani tuossa, että tätä yritellään käsitellä loppupeleissä tuolla suuressa salissa ihan äänestyksellä. Se on kyllä hyvä homma, että sitten pystytään oikeasti niin kuin näyttämään, että nämä on tätä mieltä ja nämä on tätä mieltä. Ja sitten kansalaiset saa vaaleissa äänestää sen mukaan. Täytyy sanoa tästä tilaisuudesta näin yleisesti, että näin täällä tämmöisiä mielenkiintoisia heittoja, että minkä takia tätä tekijäosapuolta ei ole tässä kuunneltu, mutta mä haluan muistuttaa, että tekijöillähän on muun muassa kaiken maailman kulttuurikummia ja muuta tämmöistä tosi kovaa lobbaustoimintaa, että tekijöitä kyllä on kuultu aina. Tämä on oikeastaan ensimmäinen kerta, kun näitä kansalaisjärjestöjä ja kuluttajia kuunnellaan. Miltäs tuntuu niin kuin yhteistyömahdollisuudet sitten vastapuolen kanssa? No toi, meidät kutsuttiin juuri itse asiassa piraattien edustajat tuommoiseen Lyhdyn, joka on tällainen luovan työntekijän yrittäjän yhteistyökuvio, niin sinne puhumaan tuossa parin viikon päästä, että ilmeisesti nyt haluja niin kuin kun on meidän näkemyksiä, on varmaan haluavat katsoa, että niin kuin mitkä argumentit on tulossa, että pystyvät sitten varautumaan noihin eduskunnan kuulemisiin, kun ovat kuulleet, että mitä mieltä me ollaan, niin pystyvät niin kuin vasta-argumenttisesti muotoilemaan sopivasti, että se siinä varmaan on tarkoituksena, mutta ihan mielellämme toki menemme sinne kertomaan näkemyksiä. No, miten tähän sitten vastataan? Miten vastataan siihen, että ne vastaa argumentteihin? Siis kyllähän meillä, siis hyvä, että saadaan tavallaan niin kuin molemmat saa toistensa, ihan reilua, että molemmat saa toistensa argumentit tietoja, voidaan niihin sitten, siihen sitten niin kuin puuttua. Ei siinä mitään, ihan mukavaa, että kutsutaan puhumaan sinne, mutta kyllä oli ihan mielenkiintoinen tilaisuus. Ja tuli sitten toistakin. Joo. Täällä on oltu aika monta kertaa erilaisissa tilaisuuksissa täällä kansalaisinfossa, että hyvä paikka kyllä. Joo, ihan hyvä paikka, helppo päästä, kukaan ei kysely mitään sen, kun tuli sisään ja vehkeet laulamaan. Uusiin taistoihin. Kyllä, jes. Jes.